No. Niin, nyt, just. Joko lähdet. Joko lähdet. Niin. Joko lähdet. Ei vielä. Tipi tipi. No. Pitää miettiä, että uskaltaako lähteä. Mä laitan tuohon kaiteelle. Joo. Oravakin oli kiven päällä ensin tuossa. No nyt horjusta. Otteko se? No, menepäs tämän päälle. Olis, tohon. No, just. Nyt. Tipi tipi. Sit sit. Sit sit. Joo, täytyy katsella. Tää on tuttu paikka. Sinä olet ollut syömässä siinä. No niin, juu, kato nyt. Nyt varmaan lähtee. Siitä on hyvä lähteä. Ruokkaakin tuossa. Ai orava on syönyt kaikki pähkinät.